Niin, hello, hello ja tervetuloa yllätysjumpan pariin. Back to 80s on teeman nimi, vai? Kyllä. Kyllä vai? Selvä, ja sitten aloitetaan. Ja lähdetään marssimaan reippaasti. Kunnon marssia. Tähän niitä biisejä sopisi vaikka mitä ja kuin paljon. Ottakaa kotona 80-luvun musiikit esiin ja sitten joraamaan vaan mukana. Ja pyöritään olkapäät ympäri. Tämä on vähän tämmönen reippaampi tänään. 80-luvulla kaikki tehtiin reippaasti. Ei jääty haaveilemaan. Ja pyörätä takakautta eteen ympäri. Oikein reilut kädet sieltä olkapäät reippaasti ympäri. Ja hengittele mukana. Ja sitten lähde marssimaan taas oikein reippaasti kädet koukussa eteen taakse. Aloitetaan V-askelluksella. Ja sieltä lähtee oikea jalka ensimmäisenä. Auki, auki, taakse, yhteen, eteen, auki, taakse, yhteen, eteen, auki, taakse, yhteen. Ja hengitä. Samalla voit pyöräyttää kädet sieltä etukautta ympäri. Ja käy sillä oikein alas, alas, ylös, ylös, alas, alas, ylös, ylös, hengitä, hengitä. Ja vielä, ja vielä. Ja vielä viimeinen kerta, ja marssi. Marssi, oikein reipas marssi. Nyt pitää olla tehoja koko ajan. Ja sitten lähtee vasen jalka edellä V-askeluksi. Auki, auki, taakse, yhteen. Eteen, auki, taakse, yhteen. Eteen, auki, taakse, yhteen. Kädet heiluu koukussa, eteen taa, eteen taa. Ja lähde tekemään käsillä työntö sinne ylös ja alas, ylös ja alas, ylös ja alas, ylös ja alas. Hengitä. Lämpeneekö? Lämpenee. Lämpenee, tuu keskittymään hirveästi. Hyvä! Menneekö sinne päin? Menee justi oikeasti. Ja mitä enempi teet, sen lämpimämpi tulee. Sehän jännitys on, että ei kukaan mukaan tiedä, mitä me pitää tehdä. Hei, sitten seis ja marssi. Tuo jalkoja vähän auki ja lähde tekemään painon siirto sivulta sivulle. Siirrä painoa jalalta jalalle. Paitsi, että mä haluaisin kyllä siirtää omasta painosta puolet tuonne ja toisen puolen tuonne. Ja lähde työntää käsi ristiin, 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 ristiin. Ja sitten toinen jalka, joka on painoton, niin voit nostaa sitä pikkusen irti sieltä lattiasta. Tulee taas hyvä liike sinne peppu ja jalat. Ja sitten oikein 80-luvun hengessä lähdetään tekemään bodybuilder-liike. Elikkä alakautta ylös, alas. Painon siirralla. Rutista, rutista. Tässä tuleekin pikkusen haastetta. Saa CD:t näkyy. Joo. Nyt rupeis hommat luistaa oikein kunnolla. Ylhäällä rutistus, alhaalla rutistus. Ylhäällä rutistus, alhaalla rutistus. Ja vielä. Pikkuhiljaa rupeaa tuntua, että rupeaa hauskas. Kyllä, siellä on jotain. Joo, joo. Jatka vielä. Ja hengittä. Muista hengitys. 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 Ja hyvä. Ja marssi taas. Reipas marssi. Nyt pitää hienolla pinnassa jo. Pikkuhiljaa. Oikein kunnolla. Reipas, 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 reipas. Marssi, marssi, marssi. Ja sitten lähtee pieni kyykky ja kantapeppu. Alhaalta ylös, alhaalta ylös. Kantapeppu, kantapeppu.
Hyvä. Ja kädet voi olla siellä lanteilla, omilla, toistaiseksi. Korona-aika omilla. Joo, niin. Nimenomaan. Oikein kunnon potku sinne kantapeppuun. Ja vielä. Ja hyvä. Ja sitten sinne jalat auki. Varpaat ulospäin, polvi menee samaan suuntaan. Ja lähdetään tekemään joustoja. Alas. Polvet on koko ajan joustavassa asennossa. Ei nousta ylös asti, vaan pientä joustua alaspäin. Ja hengitä. Hyvä. Sitten lähdet tuomaan kädet sinne polvien päälle. Ja sieltä lähtee olka eteen. Kunnon kierto. Ja vatsa tiukkana, peppu, jalat tekee töitä. Hengitä. Ja vielä. Anna mennä. Ja seis. Jää sinne alas, kädet on polvien päällä. Ainoastaan kantaa irti sieltä lattiasta. Tää pohjelihaksia. Ylös, alas. Ja jatketaan molemmilla yhtä aikaa. Ylös, alas. Hengitä. Hyvä. Mä ainakin hengitän. Hengittääkö muut? Kyllä, taas kerran. Hei, mulla on hengitys itselläni lujalla, että ei mä kuule mitään. Hyvin menee. Jatka vielä. Pyrstö tekee töitä, pohkeet töihin. Ja sitten aloittaa käänny sinne oikealle. Ja lähtee askelkyykky hauiskäännöllä. Käänny koukkuun ja tuu ylös ja sitten käänny vasemmalle. Ja kierto. Ja kunnolla just noin niin kuin Tomi tekee. Polvi lattia asti. Hyvä. Ja vielä. Oikein kunnon rutistukset siellä. Ja tehdään tähän yksi ylläriliike, kun tää on yllärijumppa, niin jää sinne vasemmalle. Tee joustoja jaloilla. Polvea lähelle lattiaa. Ja hauiskäännöllä. Hengitä. Rupiako etureisi? Kyllä. Tykkäämään. Hyvä. Joo. 80-luvun hengissä pitää huutaa hirveän. Iik! Tää on ihanaa. Ja vaihat. Ja vielä pumppailet. Kunnon pumppu sinne jalkoihin. Etureisi, takajala etureisi. Ja nyt myös etujala etureisi tykkää. Pumputat menemään. Polvi käy lähellä lattiaa. Ja seis. Nyt kun meillä on riittävä lämpö päällä, ota matto. Tai voit mennä sinne olohuoneen matollekin. Ja mennään konttausasentoon. Ja tehdään sieltä punnerrus ja jalan nostolla. Eli olet konttausasennossa. Tuossa sieltä vasen jalka ylös. Ja tee punnerrus. Ja takaisin ylös. Ja vaihda toinen jalka. Jalka ylös. Alas ja ylös. Voit myös tehdä tämän siellä etunojassa. Niin, että jalat on siellä takempana. Tulee vähän raskaampi liike. Ja sieltä ylös. Ja ylös. Noin. Alkaa plantaleen märkä. Joo. Kyllä se vaan. 80-luvulla kato, jumpattiin kunnolla. Kyllä. Se tuntuu vieläkin. Hansu vai Rea tuntuu? Ei, se ei tiedä mistään mitään.
Sen takia sillä on tuo verkkopuku täällä. Nyt tässä tietokilpailukysymys samalla, kun tehdään tätä liikettä. Miltä luvulta on tämä hieno verkkapuku, mikä Hansulla on päällä? Laitetaan loppuun vielä. Hansu saa esitellä sen kunnolla, minkälaisia taskuja siellä on. Ja vielä mennään alas ja ylös. Ja alas. Hyvä, riittää. Sitten kontausasento jatkuu. Vastakkainen käsi ja jalka ylös. Selkälihasliike. Hengitä. Hengitä. Sä melko lailla voi sanoa, että väkistenkin hengittää. Joo. Onko lämmin? On. Joo. Mites Tomi, onko lämmin? No paita on kyllä ihossa. No mutta on hyvä, että sulla tuo hikina on kuitenkin. Että... Kyllä. Joo joo. Tämän takia mulla on yleensä tekninen alupaita ollut. Niin justi. Että tulis lämmin. Niin. Joo joo. Ja hyvä. Vie sitten Peppu kantapäihin. Pieni venytys ja se riittää hyvää. Ei ruveta venyhyn liikaa. Hei, sitten mennään kylinmakulle. Ja nyt lähdetään tekemään loitontajan lihasta. Eli se oikea jalka voi olla ihan siellä alhaalla tai kyynärvarsinojassa. Mikä itselle on paras liike. Eli tuodaan ensin jalka koukussa ylös ja työnnetään takaisin suoraksi. Ja ojennetaan suorana ylös, alas. Koukku, ojennus, suorana, alas. Koukku, ojennus, suorana, alas. Koukku, ojennus, suorana, alas. Koukku, ojennus, suorana, alas. Jatka vielä, ylös, alas. Lisää vauhtia, ylös, alas. Koukku, suora, ylös, alas. Te ei turhaa hikoilla täällä. Pitäähän me vauhtia olla. Koukku suora ylös alas. Koukku suora ylös alas. Ja samalla vauhilla niin vaihda toinen kylki. Hep. Noin. Katoppo näppärä. Ja lähtee ensin. Koukku ojennus ylös alas. Koukku ojennus ylös alas. Koukku ojennus ylös alas. Sitten lisää vauhtia. Koukku ojennus ylös alas. Koukku ojennus ylös alas. Hyvä Tomi. No okei, näetkö sä? Tempuat menee. Joo, kerrankin joutuu tekemään. Vielä. Ylös alas. Koukku ojennus ylös alas. Vielä. Hop. Ja koukku. Ja ylös. Kaksi enää. Niin sitten voi jatkaa kaksi viimeistä. Ja yksi, kaksi ja hyvä, riittää. Sitten vaihdetaan taas kylki. Meillä näitä kylkiä nyt löytyy tässä. Nyt lähdetään viemään jalkaa rauhallisesti. Kolmella ylös ja neljäs on tuonti takaisin alas. Elikkä yksi, kaksi, kolme, alas. Yksi, kaksi, kolme, alas. Yksi, kaksi, kolme. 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 Alas. Viimeinen tälle jalalle ja hyvä. Vaihto. Tiukka nopee vaihto, sä aikaa mä tää on mun bravuri tää käännös. Joo, mä huomasin, että sä oot aina jo toisella kyllä. Ja lähtee nyyttiä. Yksi, kaksi, kolme, alas. Yksi, kaksi, kolme, alas. Yksi, kaksi, kolme, alas. Yksi, kaksi, kolme, alas. Jatka vielä kolme, alas. Yksi, kaksi, kolme, alas. Yhka, ko, alas. Yksi, kaksi, kolme. Viimeinen kerta. Yksi, kaksi, kolme ja alas. Käänny sitten selin makuulle, jalat koukkuu. Tehdään vatsalihaksia ja lantion nosto. Tuo kädet sinne takaraivolle. Ja lähde tekemään istumaan nousu. Pyyhkäse käsillä sieltä
eteen ja tuu takaisin ja laske kädet takaraivolle ja nosta lantio ylös ja alas. Ja istuman nousu, alas. Lantio ylös, alas. Istuman nousu, alas. Lantio ylös, alas. Istuman nousu, alas. Lantio ylös, alas. Nyt taas tehoja liikkeeseen, ylös, alas. Istuman nousu, alas. Lantio, alas. Ylös, alas. Nyt tää aito 80 jää tän jalkoihin, ei kerkiä mukaan. Ja vielä. Ja näin. Antakaa mennä. Jatkakaa näitä liikkeitä. Mitä me tehdään huomenna? Huomenna sitten mennään porrastreeniä tekemään. Aktiiviliikkujan porrastreeni. Yes, me jäädään tekemään. Tää oli hyvä liike. Niin, heppa hei. Heippa. Moi moi.